Täytyy ottaa myöskin huomioon se, että jos ja kun virusta koko ajan väestössä kiertää, niin me emme välttämättä joka vuosi tarvitse niitä uusia rokotuskierroksia, vaan me saamme sitten luonnonboostereita, että kun kohtamme virusta, niin meidän myöskin immuniteettimme vahvistuu siinä. Mahdollisia rokotukset ovat ehkä niin kuin influenssarokotusten tapaan riskiryhmäläisille tai joillekin ryhmille, mutta terveillä nuorilla aikuisilla niin voi olla, että useampia kierroksia ei tarvita juuri sen takia, että kun kohdataan sitä virusta kuitenkin sitten, niin siitä tulee sitä luonnon rokotusta sitten jatkuvasti. Näin on, ja varmaan jos mä ajattelen tätä kolmannen annoksen tehon kestoa, niin eihän me sitäkään vielä tiedetä, että sitä tietoa kertyy tässä. Ensimmäisenä maailmassa aloitettiin Saudi-Arabiassa ja Katarissa nämä kolmansien annoksen antamiset toukokuussa, eli seuranta-aika on vielä lyhyt, että aika näyttää, kuinka hyvin suojateho vakavaa tautia vastaan kestää, kuinka pitkään se kestää limakalvoinfektiota kohtaan, ja kaikki nämä sitten vaikuttaa siihen, että mitä me tullaan jatkossa tarvitsemaan ja kenelle ja mitä ja minkälaisia rokotteita.